aito ydin paljastuu ja itkut päälle, kirjoittaa myös Ilta-lehdissä. huoltohistoriasta ja takuusta. No Veikko, teillä on nyt se kattoremontti sitten alkamaisillaan. Ehdit kuitenkin lyömään kolopalloa. Mitä niin? No, kyllä minä muistan, kun olin nuori ja tehtiin remonttia, niin itse sitä tein 4 viikkoa yötä päivää. Ei siinä paljon pelailtu. No meillä se on niin, että mä lähden vaimon kanssa Pariisiin pariksi päivässä. Tapahtuu jotain, joka muuttaa koko maailman. I want the truth. I am the president of the United States. 24 tekijöiden uusi menestyssarja Event. We may have a problem. He's going to tell them about the event. Event alkaa tänään 9 Maikkarilla. Osallistu Event-kilpailuun osoitteessa mtv3.fi/event. Pääpalkintona Glass Driven tarjoama iPad. Oletko perustamassa yritystä? Mikä on ensimmäinen hankintasi? Logo, nettisivut, käyntikortti vai kenties vakuutus? Vastaa ja voita koko setti. Tutustu IF-oikeusturvavakuutukseen, jätä yhteydenottopyyntö ja voit voittaa 5 000 euron arvoisen uuden yrityksen virityssarjan. Sinä itse voit keskittyä yritysideasi virittämiseen. if.fi/oma yritys. Uutisia kello 9. YK:n turvallisuusneuvosto torjuu Libyan pyytämän hätäkokouksen järjestämisen. Yhdysvaltain puolustusministeri tapaa tänään Venäjän presidentin. Omakotitalokauppa vauhdittui ja nosti myös tonttihintoja. Uutistudiossa Marko Tammi. YK:n turvallisuusneuvosto kieltäytyy diplomaattilähteiden mukaan järjestämästä Libyan pyytämää hätäkokousta. Libya olisi halunnut hätäistunnon käsittelevän ja pääministeri Vladimir Putinin erimielisyys YK:n Libya-operaatiosta. Putin on tuominut YK:n Libya-päätöslauselman kutsuna keskiaikaiselle ristiretkelle. Medvedev puolestaan moittii Putinin kommenttia mahdottomaksi ja puolustaa päätöslauselmaa. Venäjä pidättäytyi äänestämästä päätöslauselmasta YK:n turvallisuusneuvoston takauksina. Näiden avulla tämä vakausmekanismi pystyy sitten
tarvittaessa lainoittamaan Japanin ja Kreikan tapaisia maita. Kyllä voi sanoa, että se on tämmöinen epäonnistuneiden valtioiden vippikassa. Ilmarisen talousjohtaja Jaakko Kiander muistuttaa, että tukilainoituksen ehdot ovat tiukat. Lainoja saavilta mailta vaaditaan säästökuureja ja lisäksi laina-ajat ovat lyhyitä. Japanissa maanjäristyksen ja sitä seuranneen tsunamin kuolonuhrien määrä on jälleen noussut. Uutistoimisto Kieron mukaan kuolleita on nyt virallisesti ainakin 9000. Yli 10 000 ihmistä on yhä kateissa. Uhrilukujen arvioidaan kasvavan edelleen, sillä poliisin mukaan pelkästään Miyagiin maakunnassa pelätään yli 15 000 ihmisen saaneen surmansa. Valtiontieyhtiö Destiaan liittyvän vyyhdenpuinti alkaa tänään Helsingin käräjäoikeudessa. Yhtiön entiselle toimitusjohtajalle Jukka Laaksoveralle vaaditaan vankeutta. Omakotitalojen kauppa vauhdittui Maanmittauslaitoksen mukaan voimakkaaseen kasvuun viime vuonna. Pientalojen kauppoja tehtiin lähes 17 200. Omakotitalojen hinnat nousivat 7% vuotta aiemmasta. Kiinteistökauppoja kasvoi tiistaina julkistettujen kauppahintatilastojen mukaan kokonaisuudessaan 13% vuotta aiemmasta. Suurissa kaupungeissa omakotitalojen hinnat nousivat toistakymmentä %. Omakotitalotonttien hintojen nousu oli vielä nopeampaa, eli runsaan +4 +8 asteen vaiheelle. Pohjoisessa lämpötila on 0–+4 astetta ja aivan pohjoisimmassa Lapissa jäädään hiukan pakkaselle. Radio Novan uutiset. Aina ensimmäisenä. Janne Katainen ja Minna Kuukka. Marko Tammi siinä toimitti meille uutiset ja kello on nyt 5 minuuttia yli 9. Janne ja Minna Aamuradiostudiossa. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Mennään ihan ensin tuonne liikenteeseen. Mitäs Jokke soittelet? Tuossa Kolmostiellä siinä Etelä-Haakan kohdalla niin kuin stadinpäin ennen niitä mannerheimistä ja liikennevaloja, niin ehkä 300-400 metriä ennen niitä valoja, niin siinä on laskuniedin mukaan taisi olla 4 tai ettei ollut 5 henkilöautoa peräkanaa siinä kolarissaan. Voi voi. Mutta ei siinä mitään vakavaa ollut, mutta että eikä ruuhkaakaan vielä ollut